Morjesta! Me tehdään Aisapojilla perävaunuja myös mittojen mukaan. Perävaunujen valinnassa pitää aina ottaa huomioon se, mitä on tarkoitus kuljettaa, mikä on vetoauto, mikä on sen sallitut massat ja se, kuka tai ketkä vaunua käyttävät, eli se, minkälaisella ajokortilla vaunua pitäisi voida laillisesti vetää. Perävaunun pitää siis samaan aikaan olla tarpeeksi suuri ja järeä, mutta kuitenkin riittävän kevyt ja siitä pitää löytyä tarkoitusta palvelevat ominaisuudet. Aina ei vakiomallistosta löydy optimaalista ratkaisua ja silloin perävaunun teettäminen mittatilauksesta on hyvä vaihtoehto. Olemme tehneet Aisapoika-peräkärryjä Tampereella jo 20 vuotta ja mittatilausperävaunut ovat olleet mukana alusta saakka. Vuosien varrella on siis karttunut kokemusta monenlaisista perävaunujen suunnittelusta ja toteuttamisesta. Meillä kärryjen runko valmistetaan aina teräksestä. Hitsauksen jälkeen runko kuumasinkitään. Runko siis kestää kovaa käyttöä eikä ruostu. Laatu, kestävyys ja asiakastyytyväisyys ovat muutenkin meille toiminnan ydin. Valmistamme perävaunuja koko luokkaan 750–3500 kiloa. Useimmiten kuitenkin mittatilausperävaunut ovat jarrullisia. Perävaunuihin on saatavissa erikorkuisia laitoja, kuomuja sekä pressukatteita. Perävaunu voidaan toteuttaa perinteisen mallisena tai lavettimallisena, jolloin pyörät ovat lavan alla. Suomessa käytettävästä perävaunusta voidaan tehdä jopa 2,6 metriä leveä. Meiltä saatava erikoisuus on kippaava keinutelirakenne. Kärryn kaikki pyörät ovat aina maassa ja kuorma jakautuu tasaisesti kaikille 4 renkaalle. Painovoimaisesti toimivan kipin ja leveän ajosilta perälaudan ansiosta kärryn käyttö on helppoa ja turvallista. Peräkärryn ulkonäkö voidaan räätälöidä asiakkaan toiveiden mukaan. Kuomuja ja pressuja on saatavissa eri väreissä ja kokonaisuus voidaan viimeistellä teippauksilla. Mittatilausperävaunuja saa ympäri vuoden. Nyrkkisäätönä voidaan sanoa, että talvella toimitusaika on yleensä nopeampi kuin kesällä. Meihin kannattaa ottaa yhteyttä, niin etsitään sopiva ratkaisu kuljetustarpeeseen.